Tästä alkaa meidän Posion seikkailu. Ollaan siis tultu Posiolle muutamaksi päiväksi kuvailemaan ja kalastamaan. Ja tämä ensimmäinen retkipäivä on tämmönen erämaisempi, eli tultiin tähän ison Aimojärven rannalle. Tuolla vieressä on pieni Aimojärvi, jossa käydään todennäköisesti myös. Ja autolla tultiin tuohon Kuulean päivätuvalle, josta oli semmonen 400 metriä polkua tänne järvelle, mutta onneksi siinä sattui olla semmonen mukava itävaltalainen pariskunta, joka auttoi meidän kamojen kanssa, niin päästiin paljon nopeammin tänne ja meillä jää tässä muutama hyvä tunti näitä järven kalapaikkoja tutkia. Tällä retkellä mulla on mukana saksan suomalainen, suomen saksalainen, puoliksi suomalainen, puoliksi saksalainen Sami. Joo, terve. Katsotaan miten minun suomi täällä sujuu, mutta kyllä se menee siitä ja nyt kalaa. Joo, mä ilmoitin Samille tuossa keväällä, että nyt olisi kuvausreissu tulossa, johon tarvisin kaverin avuksi. Ja hän sanoi, että hän rupeaa opettelemaan suomea saman tien. Ei nyt aika hyvältä ei kuulosta. Joo, ihan sujuttavasti. On vähän haastettavaa, mutta kyllä se menee. Okei, sitten mennään. Koitetaan päästä kastelematta jalkoja tai kenkiä. Kun päästään vähän syvemmälle, niin laitetaan laaput veteen. No joo, tuli tossa vähän värikynäiltyä. Ei Sami sentään ihan nollista kielikylpyä aloittanut. Tutustuttiin vuosia sitten, kun Sami oli toisessa kotimaassaan Suomessa tekemässä harjoittelua. Sitten kun mies palasi takaisin Berliiniin, niin meillä on ollut tapana viettää joka kesä muutama lomapäivä meidän mökillä Kainuussa kalastellen, mutta tällä kertaa saatiin siis kutsu suunnata pykälää pohjoisempaan Etelä-Lapin maisemiin Posiolle. Kunnianhimoisena suunnitelmanamme oli tiiviissä parin yön reissuikkunassa ehtiä tekemään kanoottiretki syrjäisemmille erävesille sekä kokea Posion ehkä tunnetuimman järven eli Kitkajärven kalaisat vedet. Kitkajärven vavantaivuttajista meillä olikin vihjeä, mutta tämän ensimmäisen päivän retkikohteen kalasto tai sen olemattomuus oli meille mysteeri. Tutkimusretkiasenteella onkin usein kiinnostavinta lähteä uusia paikkoja koluamaan. Posiolta löytyy upeita retkeily- ja kalastuskohteita niin erämaan tuntua etsivälle kuin isommilla järvillä viihtyvälle venekalastajalle. Tarkoituksena tässä kaksiosaisessa videosarjassa on yksittäisten kohdeesittelyjen sijaan tarjotakin pintaraapaisu Posion maisemista ja mahdollisuuksista kalastajaretkeilijän näkökulmasta. Kiinnostuneen kannattaakin tutustua tarkemmin osoitteessa posiolapland.com/kalastus. On hieno paikka. Joo, on kyllä tosi hieno. Erämaajärvi. Ei pöllönpää. Yeah. Tää on tällaista harjuista maisemaa. Tätäkin järveä ympäröi harjut ja tossa pienen ja ison Aimojärven välissä on tommonen harju, mikä me jossain vaiheessa varmaan ylitetään ja kävästään jalkaisin siellä pienen Aimojärven puolella. Ja meidän tarkoitus on saada kalaa tai toivottavasti saadaan, mutta ehkä ensi sijassa ahventa. Olisi kiva. Se on ainakin tiedossa, että tässä järvessä on ainakin joskus ollut ahventa. Täällä Kala-Eemelin seuduilla. Kyllä. Joo, tuohon tulee tommonen näiden väliin jäävä niin kuin jokipätkä laskee, niin tää voisi olla semmonen hyvä täsmäpaikka. Tää on aika jyrkät rannat täällä, niin Joo. pitää vähän katsoa mihin pystyy ankkuroitumaan. Onko heti kala? Hyvä. Ihan jännää kalastaa paikalla, missä todennäköisesti juuri kukaan ei koskaan kalasta. Ei että. Kyllä. Ai, mullakin on. On täällä jotain. On. No, se on siellä. Ei ole iso, mutta ensimmäinen kala. Ai et. Varmaan päästetään vielä tämmönen. Heititkö puuhun? Joo. Se on nyt vähän hankalampi. Joo. Taisi varmaan helpompi tää paikka heittää tuosta rannalta. Onko? Ei ollut.
Nyt on. Tää on ihan hyvä kala. Hyvä ahve. Ei ainakaan mikään ihan mini. Ai, hieno ahve. Ai että. Come on! Yes. Täysin tuntemattomalta järveltä. Ai että. Vaan alku. Saatko laitettua veden? Joo. Joo, Samilla on uistin pohjassa, niin sanon, että heitä vielä pari kertaa ennen kuin mennään hakemaan, niin kannatti. Siinähän se oli virran sivussa. Joo, ensimmäinen kala. Tai toinen. Iso. Toinen, eka oli pieni. Aja, totta. Silloinkin sulla oli uistin puussa. No, täällä on kalaa. Jep. Joo. Come on! Ihan lopussa on. Niin se alkaa lämmetä. Joo. Here we go. Päätettiin saman tien lähteä käymään tuolla pienemmällä Aimojärvellä. Matka ei ole pitkä, mutta maasto ei ole kauhean helppo kulusta. Ja nostaa sinne harjun päälle. Joo. Ennen kuin alhaalta tai ylhäältä. Katsotaan. Luulisin, että ylhäällä on vähemmän niinku... Onks siinä polku? Kalat. Ei. Kato, nyt tarttu. Hauki. Eiks? Ja luulin, että... Joo, nähti, että pyrstetään varmaan se, joka äsken kävi siinä. No, tässä hakee. Jos ihmettelet, kuka on videon nimessäkin mainittu Kala-Eemeli, niin kyseessä on paikallinen vuonna 1966 kuollut erakko. Kala-Eemeli eli omavaraisesti hyödyntäen seudun kalavesiä ja asusteli itse rakentamassaan mökissä. Siltatyön purkulaudoista kyhätty punainen tupa on edelleen pystyssä Salmijärvien ja Lappajärvien välissä ja sille pääsee Lapiosalmen matkailukeskukselta vievää polkua. Linkki Kala-Eemelistä kuvattuun dokumentaariin vuodelta 1966 löytyy videon kuvauksesta. Siinä näkyy, miltä tämä mökki näytti melko vastavalmistuneena 60 vuotta sitten. Ja sitten takas kanootin kyyti. Joo, mennään toiselle puolelle. Sinne päähän, järven päähän, vähän uistelemaan ja katsotaan toisia paikkoja. Joo. On vähän enemmän tyven. Joo, toi näyttää, että toi pää, niin ei tuuli pääse painaa. Täällä on puskissa aika kova tuuli se. Se tekee tästä melontahommasta pikkasen työlämpää kuin suunniteltiin. Nyt meillä on yksi parempi ahven plakkarissa. Katsotaan mitä on tämän viimeisen session jälkeen. Se olisi hyvä, että jos me mentäisiin jonkin parveen, niin molemmilla varmaan tulisi samaan aikaan tärppi, niin sitten semmoiseen voisi jäädä heittämään. Kyllä. Oho, täällä onkin ihan hieno tämmönen, ei pirunpelto, mutta tommonen niinku vähän vertikaalimpi pirunpelto. No en tiedä. Suu on ihan auki. Joo, se oli vähän hassusti kiinni. No, silmällä. Joo, otetaan tää kyyti. Täällä päässä on ainakin ihan tyyntynyt. Hetken sitä tyven sinne. Aika hienon näköinen tää. Joo. Tää Lahti, nää rannat täällä. Näyttää melkein kuin se jatto siellä. Hienoja retkeilymaastoja. Ne pitäisi varmaan mennä uudestaan vaeltamaan. Kaunis on.
No miltä maistuu kalastus Eräjärvellä Posiossa? No, se on jännittävä. Erilaiset paikat kuin Kainuussa. Nyt on kala. Oh, Joo, ei onks paha. kala? On, Ei, se on Ehkä kyllä. hauki. On nyt kyllä. Tuli videolla. mutta se aika kovasti painaa alas. Voisi kokeilla ottaa. Ei sitä tiedä, jos on jättiahven tai vaikka taimen, katsotaan varmuudella. Mä multitaskään kuvaan toisella. Auki se kyllä on, mutta katsotaan nyt. Joo. Just kun otin kameran. Aletaanko me lämmetä taas iltaa kohden? Ootko vielä nähnyt? Hauki. Ihan hieno hauki. Hop. Otanko heti? Ota vaan heti kun saat, teemme uistin. Ja nyt just kun se kurotus silleen varovasti. Jep. Hieno kala. Yllätys oli. Kyllä täällä järveltä vissiin voi teoriassa taimenenkin saada, niin se on aina jännää kun tarttuu joku isompi kala, että se voi olla vaikka oikein hyvällä tuurilla taimen. Okei. Tai järveä on niin kuin 40 vuoteen verkotettu, niin täällä voi periaatteessa piilaa aikamoisia monstereita. Komea hauki. Jos ei saa riittävästi ahventa, tai joka tapauksessa otetaan toi kun tapettiin se jo, mutta jos ei saa riittävästi ahventa, niin annetaan tämä sitten vaikka meidän itävaltalaisille ystäville, jotka autteli meitä kamojen kanssa. Pistetään fileiksi. Ai että. Vähän eksoottista ruokaa keski-eurooppalaisille. Ei paha. Ei paha. Eihän se fluorokarbon ole ihan puhki. Tuli Mitä? vaan kala. Ai aika hieno ahve vielä. alkaa mies lämmetä. Ai. Minä laitoin vaan sinne. Niinku, ei ollut oikeesti niinku, Se ei ollut- sinne vaan laitoin se. Vaan niinku ottamaan. Tulee vähän kalaa. Joo, ja on tää niin paljon helpompi kalastaa nyt kun on tyyni, niin me pysytään paikalla. Välillä kun aurinko menee pilveen, tuntuu, että tuli ihan niinku ilta. Tai no onhan tässä nyt ilta, mutta sitten kun se on paistaa, niin näyttää ihan eriltä. Hyvä tärppi. Ai, Eipä. hieno. Ei. Pitkästä Hieno aika, kala. hyvä. On niitä siellä. Erämies. No, Saksassa tullut. Saksassa tuotettu. Mutta Suomessa koulutettu. Ollaan tässä pitkin päivää saatu pieniä ahvenia, mutta sitten muutama oikein tommonen sopiva niin sanottu pannukarkea väliin. Se on niinku jahtamassa. No, ei Ota niin vaan, pieni. ota vaan mukaan. Ja sitä piteen saa. Kuitenkin. Ne tuntuuko taas vaan? Näin kun se on taas vähän sivusta kiinni. Vetää sen takia niin paljon. Hetki siinä meni eräolosuhteissa, mutta
Aika nätti ruuduton filelautainen hauesta ja ahvenista. Meillä on nyt tämmönen kaksijakoinen työjako. Sami lähtee itävaltalaisten kanssa pistämään haukea. En tiedä oikein tarkkaan miten te meinaatte tehdä sen ja mä sitten paistelen nämä ahvenet tässä avotulella. Katsotaan mitä tulee kohta. Aikamoinen herkku varmasti. They really get crispy. Laitan tästä haukia. Vielä vähän enemmän haukia. Sitten nuo rapeat ahvenfilet. Vähän erilaista kalaa. Tänne on tarjolla. On niinku itävaltalaisittain ja saksalaisittain ja suomalaisittain. No kaikki täällä. Risotto tuli Itävallasta. Kantarelli risotto suoraan Itävallasta. Itävallasta. Ja sitten tämä Saksa-Suomi yhteistyö täällä tarjoaa kalaa. Vähän enemmän haukia. Ahventa mä oon syönyt aika paljon ennenkin, niin kokeillaan tää kantarelli risotto ensimmäisenä. Really good. Yeah, okay. I think you need more Sehr salt gut. if you're Sehr so gut. Sehr good. Oh. Kiitos. Dankeschön. Iso kiitos videon katsomisesta. Jos haluat olla mahdollistamassa tulevia videoita, niin verkkokaupan lisäksi se onnistuu nyt myös vapaalla jalalla jäseneksi liittymällä. Liittymismaksua vastaan saat etuja ja lisäsisältöä ja oot ennen kaikkea mahdollistamassa kanavan sisällöntuottoa. Arvostan tosi paljon, jos haluat harkita mukaan liittymistä. Lisätiedot löydät osoitteesta vapaalajalalla.fi/liity.